Moikka, mun ihanat tulevat opiskelijat. Ehkä sinäkin oot miettinyt sitä, että miten ihmeessä meidän kohtaamistyössä voisi säilyttää toivoa, luoda luottamusta, yhteyttä, ennen kaikkea sellaista holistista asiakaslähtöisyyttä näinäkin aikoina, jolloin yhä enemmän asiakkaan elämä ja haasteet yritetään tunkea johonkin valmiiseen strukturoituun hoitopolkuun ja jossa yhä enemmän meitä työssä rajoittaa tämmöinen arvioivan katseen lähtökohta. Voimauttavan valokuvan menetelmäopinnot on keino tehdä omasta työstä vaikuttavampaa, merkityksellisempää ja sellaista, että se kuormittaa sinua itseäsi vähemmän, auttajan taakka kaikkinensa poistuu harteilta, mutta samalla asiakkaat voi saada jotain ihan valtavan paljon enemmän. Tämä on syvä katseeseen ja ihmisten väliseen yhteyteen liittyvä menetelmä ja laajempi filosofia monipuolisine työkaluineen, joiden avulla voi tehdä arvostavan katseen perheitä, koululuokkia, työyhteisöjä, ihan just niitä yhteisöjä, joissa sinä toimit. Lämpimästi tervetuloa kokemaan elämäsi ehkä ihanin ja kauaskantoisin täydennyskoulutus.